Tiesitkö, että suomalainen jätemuovi ei päädy kaatopaikoille tai Kiinan meriin, vaan ihan kaikki jäte on mahdollista hyödyntää joko uusiokäyttöön tai energiatuotantoon. Meistä ihan jokainen voi pitää huolen siitä, että kierrättää oman kotitaloutensa muovijätteet oikein. Kaikki muovipakkaukset voi palauttaa tänne. Lajiteltua muovia voi käyttää uudestaan ja säästää näin luonnonvaroja ja energiaa. Tämähän on nyt selvä juttu kaikille. Hyvä? Mennään nyt sinne, minne tämä muovikin seuraavaksi menee. Mikko, mitä te teette tästä kaikesta kierrätysmuovista? Kuluttajien palauttamista muovipakkauksista me valmistetaan Fortum kierrätysmuovia, joka on laadukasta ja turvallista, voidaan käyttää normaaliin neitsellisen muovin tapaan. Ja lisää etuna, käyttämällä kilo kierrätysmuovia säästetään 1,5 kiloa hiilidioksidia. Täällä lajittelulaitoksella muovit erotellaan koneellisesti toisistaan ja osasta tätä muovia valmistetaan granulaattia. Tää on nyt sitä Fortum Circoa. Mut missäköhän tälle osataan tehdä jotakin? Kokemäellä tietenkin. Sillä kun uusiomuovi menee tästä päästä sisään, tulee se tästä päästä harjan vartena ulos. Jarkko, mitä sun mielestä on kaikista hienoin juttu näissä tuotteissa? Kyllä se kiertotalouden lisäksi on tuotteiden laatu. Eli me pystytään tarjoamaan kuluttajille laadukkaita kierrätysmuovituotteita. Tässä pää vielä siihen. Kiitos. Ja näin eilispäivän muoviroska pesee tämän päivän tiskit.